Yliskylä oikealla. Joulupukki tutkailee Parkanon maastoja ja Parkanosta apupukkeja tulevia vuosia varten. Olkaa hyvä, parkanolaiset raittiit, savuttomat reippaat, nuoret miehet tai jopa naiset, joulumuorikin saattaa olla mahdollinen. Eli ilmoittautukaa joulupukkipalveluun, erilaisiin rientoihin, yhdistys tai yritys tai perhejuhliin. Joulupukkipalvelu toimii jatkossakin tarvittaessa ympäri vuoden 24 tuntia vuorokaudessa tilanteen mukaan. Ottakaa yhteyttä. Maisemat on samat, ollaan sitten Teiskossa, Hämeenkyrössä, Parkanossa, Tampereella. Mettää on, vaikka hirvet tulisi läpi, mutta tällä alueella on nyt hirviaidat pantu molemmin puolin tietä. Oikein hyvää valkoista joulua, joulukuun 4. päivä 2009. Ja parkanolaiset reippaasti yhteyttä joulupukkipalveluumme. Ilmoittautukaa apupukeiksi tarpeen mukaan.